kaudella ykkösessä pari osumaa. Tästä kausi 2023 käyntiin ja Lahti avaa vasemmalle ja sieltä sitten palloa pelataan alakertaan. Kiva nähdä nyt, millaista peliä tässä joukkueet tulevat pelaamaan. Tämä ottelu saattaa olla jo yksi huippu tärkeistä otteluista molemmille, koska molempia joukkueita on povattu tuonne kellarikerrokseen jopa putoajaksi. Molempia. Molemmat eivät, tai voivat toki pudota, mutta molemmat eivät voi jäädä viimeiseksi. Ja katsotaan sitten, mihin tämä peli nyt sitten lähtee tästä etenemään, mutta joka tapauksessa tässä voi olla tai onkin suuret panokset jo kyseessä näin heti kauden alkajaisiksi. Kerro Sebo vähän viime kauden alusta ja alkupuoliskosta. Oli vähän hankalaa pelata ja tulokset ei oikein mairitellut. Joo, se nyt oikeastaan lähti liikenteeseen sillai heti alusta niin kuin sillai semi-nihkeästi, että Lahti kotona ja ennakkoon tietysti Lahti oli semmoinen joukko, jota pitää voittaa kotikentällä ehdottomasti. Mutta se oli niin kuin yleensä onkin Veikkausliiga kun alkaa, niin vähän niin kuin jännitystä ilmassa ja ei kellään ole peli niin sanotusti valmista ihan ja noin, että paljon niin kuin tunnetta ja noin tietysti pelissä ja se näkyy meilläkin, että vähän semmoista hermostuneisuutta ja muuta ja ei saatu sieltä sitten kun se 1 piste muistaakseni ainakin se oli 0-0 no ei se nyt mikään katastrofi sinänsä ollut, mutta kuitenkin ettei saatu ihan sitä lentävää lähtöä siihen alkuun sitten tietysti peli kehittyi, voisi sanoa jo niin kuin heti toiseen peliin ja näin, ja siitä eteenpäin. Jotenkin koko ajan oli se fiilis, että peli kuitenkin kehittyy, että vähän paremmin pelataan, mutta ei ikinä tullut sitä niin kuin semmoista kliimaksia mistään pelistä, että oltaisiin käännetty joku viime hetken voitto tai joka olisi ehkä ja sitä oltaisiin ehkä vaadittu, niin kuin, että olisi tullut jo aikaisessa vaiheessa semmoinen joku itseluottamusboosti, että päinvastoin se meni vähän niin, että tavallaan tuntui, että pelataan hyvin, mutta ei onnistuttu kääntämään niitä pelejä millään oikein niin kuin voitoiksi ja sen sijaan tuli niin kuin tiukkoja tappioita ja joo, ei se helpolta tuntunut silloin, mutta kuitenkin nyt valmennus koko ajan puhui meille, että yritti näyttää tilastoja, että tilastojen valossa pelataan hyvin ja että se on niin kuin koko ajan pienestä kiinni, niin vaikka fiilis ei ollut joukkueen sisällä niin kuin se mahtavin, niin kuitenkin jonkunnäköinen luottamus oli, että jossain vaiheessa se kääntyy. Joo, olihan se tietysti tuloksen valossa hankalaa, mutta se mikä tietysti pelasti sen sillä, että peli niin kuin näytti kuitenkin koko ajan siltä, että siinä on mahdollisuuksia saada pisteitä ja voittaa pelejä ja samalla niin kuin, tilastotkin, data näytti siltä, että niitä pisteitä olisi pitänyt tulla ja että siinä oli aika lailla sillain, niin kuin, vähän niin kuin miten mä sanoisin, pelin kuvaa vasten meni aika montakin peliä että kaikkea tämmöisiä maaliodottamia, pisteodottamia vastaan niin sanotusti alisuoritettiin. Että paikkoja tehdä maaleja ei tehty. Aika vähän annettiin vastustajalle maalipaikkoja, silti vastustaja teki aika paljon maaleja. Et se oli sillain niin kuin jännä, mutta sen takia tavallaan oli helppoa, eihän se tietenkään helppoa tuossa kohtaa, kun tulee turpaan koko ajan, mutta sillain niin kuin oli semmoinen luotto, että kyllä se niin kuin homman on vaan pakko kääntyä.
pikkuhiljaa se kääntyikin. Näin kulma lähtee, tulee kovasti sinne eteen ja hyvä pusku välittömästi. Maalin edustalla Samu Alanko pääsee puskemaan pallon sisään. 8. minuutti käynnissä ja Vepsu siirtyy 1-0 johtoon kulmapotku tilanteesta. Ja näin tulee jälleen, nyt tullaan hyvän näköisellä hyökkäyksellä eteenpäin. Laukaus tulee ja siellä se on. Oikeassa alanurkassa 23. peliminuutti käynnissä ja Michael tuossa vaihtotilanteessa sitten loppujen lopuksi tuli ja pallo on maalissa. Vaihteeksi on jälleen maalissa ja VPS johtaa 3-0. 63. peliminuutti käynnissä. Mikko Pitkänen juhlii siellä ja juhlii kentälle. On ne fiilis, että nyt mennään vai? Joo, siis siinä Interimatsissa tosiaan niin täällä jotenkin aisti koko stadionilla, että ei ole niinku, no ei voi ehkä sanoa niin, että tavallaan jengi olisi niinku menettänyt uskon jo, mutta jotenkin oli vähän semmoinen ankea olo täällä Hietalahdessa mä luulen, että oli tosi tärkeää se, että saatiin aikainen maali siihen peliin. Mä luulen, että oliko se jo 9. minuutilla, kun Sammu teki tuosta etutolpalta maalin ja kyllähän se niin kuin helpotti tosi paljon. Et ties kuitenkin Interinkin tilanteen jotenkin, mä en muista puhuttiinko me siitä niin kuin joukkueen kesken, mutta mä muistan, että mä ainakin itse ajattelin, että Inter on ihan täysin lyötävissä, mutta tärkeää olisi saada eka maali ja mieluiten just aikainen maali, että saadaan tavallaan uskoa siihen hommaan. Ja sitten tietysti tokalla jaksolla punainen kortti Interille ja 3-0 heti siitä tauluun, niin kyllähän niin kuin silloin jo helpotti niin kuin tosi paljon sitä yleistä oloa, että vihdoinkin saadaan se voitto, mitä ollaan ehkä ansaittu. Oltiin ehkä ansaittu jo aikaisemmin saada jossain mutta se oli tosi helpottava ja muutenkin hyvä aloittaa heinäkuu heti voitolla ja se oli hyvä niin kuin lähtölaukaus sille huikealle putkelle siitä. Niin se oli se eka voitto, eikö se ollut? Näin hyvin mä muistan viime kauden vielä. Oli semmoinen vahva luotto, että se Inter-peli, niin se voisi olla se, että siinä oli jopa, niin kuin selkeästi oli pari tosi hyvää peliä niin sanotusti alla. Mutta totta kai maalit ratkaisee hirveästi ja se meillä oli tietysti ollut koko kauden se ongelma, että niitä maaleja ei oikein oltu saatu mistään ja varsinkin kun miettii Peter Michaelia, niin hänellä varsinkin oli niitä maalipaikkoja, että pelasi koko ajan. Se oli vähän niin kuin, Peter oli vähän niin kuin semmoinen pianoiskuvassa koko meidän joukkue. Et alkukaudenkin mun mielestä Peter pelasi koko ajan todella hyvin, mutta se ei vaan saanut maalia mistään. Ja sitten loppukaudesta, niin sit kun alkoi maaleja tulee, niin sitten rupesi tulemaan niin kuin voittoja. Ja sen jälkeenhän se osui sit niin kuin jokaisesta paikasta, mutta niin kuin vähän sama homma, että sit kun me saatiin niin kuin tavallaan ne ensimmäiset maalit sieltä tehty ja päästiin niin kuin selkeästi kerrankin johtoon pelissä, niin sit se niin kuin se homma lähti kyllä toimimaan. Ja kyllä se Interin pelin jälkeen niin sitä me mentiin Kuopioon ja Kupsi sai punaisen kortin oikeastaan ekalla minuutilla ja sitten saatiin siitä semmoinen väkisin kaivettu voitto siitä pelistä ja sen jälkeen me mentiin heti takaisin Interiin vastaan Turkuun. Niin silloin kun me mentiin Turkuun, niin mä olin aika varma, että me voitetaan sielläkin. Sitten mä tiesin, että niinku, nyt me ollaan niinku valmiit voittamaan pelejä. Mulla oli niinku tosi vahva tunne kyllä, että Turussa että voitetaan. Ja sen jälkeen me sitten voitettiinkin koko ajan. Vasemmalla hyvä keskitys, loistavaa keskitys ja sieltä tulee Perahi-apu ja syöksy puskee pallon maaliin.
Pelaa siitä sitten Räisäselle, Räisänen ja Engström pääseekö sieltä keskittää ja pallo maaliin. Jesper Engström laukoo pallon maaliin lähes nollakulmasta. Michael pallossa pelaa Kuekille, Kuek ja lähtee itse kokeilemaan, laukoo tolppa ja taustalta tulee Sebastian Strandvall, on kentällä joku sen sekunnin ja iskee 3-0 ja nakkaa saman tien pallon tuonne Kiisers Hietalahden sekaan. Paine pysyy nyt visusti, Reed, apoi! Sieltä se tulee kauniilla takaa-ylänurkkalaukauksella. Oi mikä maali! Ja Vetsu kyllä nyt saa ansaitsemansa samalla tämän pitkän painoistuksen jälkeen. Huikea maalin tekemään. Ja kotijoukkue johtaa 1-0 vastustajalle. Räisänen pelaa eteenpäin, nimittäin Engström on livahtamassa nyt Karkkosella, Maikkosella, Baskirov. Molemmat vapaana, Michael! 2-0! Ja nyt on Michaelinkin viimeistelyssä vähän jumalaisempaa tatsia selkeästi. Baskirov, pääseekö vielä palloon? Kyllä vain! Michael, nyt on niin upea paikka, että se näkyy tulostaululla. Vetsu 3-1 johtoon. Nyt 5. perättäinen voitto tulossa tätä tahtia. Ja se sinne täytyy tällä. Soijerin Veikkausliigan uran ja Vetsu-uran ensimmäisellä maalilla. Ja se on oikein näppärä. Tämän tuloksen jälkeen moni varmaan alkaa täällä Vaasassa uskomaakin niihin mahdollisuuksiin taistella Eurocup-paikoista ensi kaudelle. Vaikka alkukausi näytti, että taistelevat jostain aivan muuta. Ja näin ottelu päättyy ja Petri Tuulatuksesta näkee, että debyytti voitto maistuu. Anteeksi, täällä Reed tietenkin. Reed keskitysboksiin ja sieltä pallo valuu sitten lopulta hölmistyneen Aapo Mäenpään kautta verkkoon. VPS johtaa 1-0. Tuolla Peter Michael hankalasta asennosta lähtee laukomaan. Pallo säilyy boksissa ja siitäkö tulee VPS:stä 2-0 maali? Kyllä tulee. Jevgeni Baskirov tekee tämän osuman ja VPS tuplaa johtonsa, kun 15 minuutti täyttyy kellossa. Semmoinen täyskäännös niin jonkun viikon aikana. Että oliko niinku sen jälkeen sitä, että oliko Oulu ja Ilves ja mitä niitä tuli sitten, että oliko se joka peliin lähdettiin, niin että me voitetaan tämä peli vai? Ei oikeastaan. Että tavallaan joo, uskottiin ja luotettiin, että voidaan voittaa ketä vaan, mutta samalla niin me kyllä pidettiin huolta, että me niinku aivan saakelin nöyränä lähdetään joka peliin. Et me ymmärrettiin ja tiedostettiin koko ajan, että se vaatii 100% sitoutumista ja edelleen niinku sitä pelin kehittämistä ja yksityiskohtien kehittämistä, jotta me voidaan voittaa. Et me niinku jätkien kanssa juteltiin koko ajan, että niin kuin voidaan voittaa kenet vaan, mutta tavallaan voidaan hävitä ihan koska vaan myös. Et mä luulen, että siinä oli semmoinen sopiva tasapaino siinä itseluottamusta, mutta sitä nöyryyttä myös, että ei me olla vielä mitään kingejä, vaikka muutama voitto on tullut. Ja se oikeastaan sitten säilyi koko kauden se. Et kyllähän se kertoo aika paljon, mitä vähän maaleja me päästettiin sen voittoputken aikana sitten. Et kyllähän se puolustuspeli ja se nöyryys siinä tekemisessä on pakko säilyä, jos haluaa noin vähän maaleja päästää. Oliko se nyt, mä en tiedä, korjatkaa jos se on väärässä, mutta oliko se 8 maalia viimeiseen johonkin 16 peliin, mitä päästettiin. Sitä jotain ihan hulluahan se oli, niin kuin, tai mitä se oli, selkeästi alle 1 per matsi, niin kyllä se oli niin kuin yksi avainjuttuja, että vaikka itseluottamus nousi, niin samalla se nöyryys säilyi. Viimeinen tilanne tälle jaksolle. Pallo pyörii maalin edustalla, nyt on paikka ja lopulta se laitetaan pallo maaliin! Peter Michael ei ehdy 3. paikasta.
vaan VPS aivan tämän ensimmäisen jakson loppuhetkille siirtyy erikoistilanteesta 1-0 johtoon. Pallo hetken aikaa pyörii siellä SJK-boksi. Kovin puheenaihe oli nimenomaan ei mitään muuta kuin että Tyler Reed heittää heti tähän toiselle jaksolle 2-0 johtolukemat tauluun. Oliko 11 sekuntia tätä toista jaksoa vain vanhentunut, kun VPS tuplaa johtonsa? Murilo keskittää maalin edustalle ja Jaime Moreno on niillä sijoilla, missä maalintekijä nyt pitääkin olla. Ja näin SJK tulee maalin päähän tunnin paikkeilla. Sieltä päästään puskemaan ja pusketaan pallo maaliin. SJK on tullut tasoihin ja erikoistilanteesta. Kudin kulmapotku lähtee tästä ja sieltä pääsee sitten puskemaan Harry Sawyer! Pallo maaliin ja VPS siirtyy 3-2 johtoon. Niillä avuilla, millä Brisbaneista tämä hyökkääjä hankittiin, hän nousee tässä erikoistilanteessa korkeimmalle ja puskee pallon maaliin ja VPS jälleen maalin edellä. Ja Hietalanessa Irlandaako. Heiluttelevat käsiään, Murilo nostaa. Mutta siellä ei kuitenkaan ole SJK-pelaaja jatkamaan tässä erikoistilanteessa. Ja oliko tämä sitten viimeinen tilanne tässä ottelussa? VPS-pelaajat jo siinä tulevat kohti kannattajakatsomoa. Ja Lemonson Stadion räjähtää samanaikaisesti, kun Ville Nevalainen puhaltaa ottelun päättyneeksi. Kaikki pusket katkeavat joskus, niin myöskin katkeaa näiden joukkueiden välillä tämä SJK:n monivuotinen voittoputki VPS:ää vastaan. Just se alkukausi oli mitä oli ja sitten alkoi tulemaan niitä voittoja, niin tuliko siinä niin jossain vaiheessa, että just se, no mitali nyt tuli niin sit lopuksi, mutta tuliko semmoinen niin mielikuva, että tästä voidaan niin nousta ihan mitaleillekin asti vai? No ei oikeastaan. Kyllä se mitali oli niin kaukana siinä tavallaan koko ajan, että totta kai sitten kun siihen oli oikeasti mahdollisuutta, niin sitä ajatteli, koska siinä vaiheessa homma toimi niin hyvin, että pystyttiin voittamaan kenet vaan siinä kohtaa, niin silloin sitä ajatteli, että se on mahdollista, mutta eihän se siinä alkuvaiheessa pitkään aikaan, niin eihän se siinä kohtaa vielä pelattiin kuitenkin niin sanotusti sarjapaikasta ja sitten tavallaan haaveiltiin, että jos tässä nyt oikein hyvin käy, niin voidaan päästä yläloppusarjaankin ja että siitä paikastahan siinä pelattiin koko ajan yläloppusarjassa. Mutta sitten tietysti kun niitä voittoja alkoi tulee siinä koko ajan putkeen, niin olihan siinä semmoinen tietysti se on makea fiilis, että siinä kohtaa kun tiedät, että kun sä lähdet pelaamaan, niin sulla on tosi hyvät mahkut voittaa peli. Itse asiassa mä en edes muista, jos rehellisiä ollaan, mutta voisin kuvitella, että siinä vasta kun ylempi loppusarja alkoi, niin silloin ymmärsin, että okei, että meillä on hyvä putki tuossa takana ja silloin jo tunsi, että okei, että aivan sama ketä tulee meitä vastaan, niin me voitetaan. Ja samalla siinä oli semmoinen fiilis, että nyt ei ole oikeasti yhtään mitään hävittävää, että me oltiin jo tavallaan suoriuduttu niin hyvin ja varmistettu se ylempi loppusarja, niin silloin pystyi vielä vapautuneemmin tavallaan pelaamaan. Ja sit se on tietysti silloin kun kulkee, niin vitsi se on helppo pelata ja se on kiva pelata ja kaikki siitä mä oon puhunut ja sitä mä oon miettinyt tosi paljon itse, että kun se tavallaan liittyy myös siihen, mitä mä oon vähän opiskellut kauppakorkeassa johtamista ja ryhmädynamiikkaa ja sun muuta, niin semmoinen kollektiivinen vastuunkanto, niin sehän oli aivan huikealla tasolla. Jos mietitään siinä
niin kuin keskikesästä asti tai niin kuin, no, silloin sen voittoputken aikana se tietysti kasvoi. Tuntui, että meillä oli 20 kapteenia. Aika helppo duuni oli siinä mulla ja Iepellä ja muilla kapteenistojäsenillä. Silloin kun kulkee, niin silloin on jokaisen yksittäisen pelaajan paljon helpompi kantaa sitä vastuuta, että jos vertaa siihen, kun ei kulje, niin silloinhan jengi alkaa menemään niin kuin piiloon. Tulee niin kuin vaikeat tilanteet, peliä ratkaisevat tilanteet, niin silloin ei uskalleta ottaa vastuuta. Mutta nythän meillä oli, että kaikki vaan nousi esiin, kaikista tuli niin kuin tavallaan johtavia pelaajia ja johtajia. Eikä se ollut pelkästään se meidän vakio avaus 11, vaan ihan sama, kuka meni kentälle, niin tuntui, että oli sama. Että oli se sitten niin kuin tärkein laukauksen blokkaaminen, joku heittäytyminen tai 1 vastaan 1 tilanne tai ihan semmoista niin kuin kavereiden ohjaamista niin kuin puheella ja muuta. Et kaikki tavallaan pystyi kantaa vastuu ja se kollektiivinen vastuunkanto oli niin kuin aivan megatasolla. Ja 3. paikkakin toisi siis Euron lopputurnauksen finaalipaikan, 2-osainen finaali. Kuka mahtaa Vepsulle mitään ja sellaisessa pelissäkään tällä hetkellä? Ei kukaan. Honka ei mahda tänään Vaasan Palloseuralle mitään, vaan VPS ottaa 12 perättäisen voittonsa. Nousee jakamaan Veikkausliigan voittoputkiennätystä. Taas mustavalkoraita juhlii. Uskomaton putki saa jatkoa. Honka on viimeisin joukkue, joka on Vepsun pystynyt kaatamaan, mutta tänään ei paremmuudesta ole kyllä mitään epäselvyyttä. Kyllä mä luulen, että se varmaan siinä kohtaa ennen sitä klubimatsia vasta sitä oikeasti, että tuli, että jos perhana, että jos tässä nyt klubi voitettaisiin, niin sitten se ei jäisi siihen viimeiseen peliin. Se oli niinku oikeastaan se, että sen saisi niinku ratkaistua ennen kuin mennään Seinäjoelle, niin se oli varmaan semmoinen ensimmäinen, kun rupesi miettimään, että niinku, okei, mitalli oikeasti. Mitä ennen kuin katsotaan se video siitä maalista, niin jos mietitään niin kuin itse klubipeliä, sekin oli vähän mielenkiintoinen peli, kun siinä oli jo niin kuin 2-0 ja sitten tuli ja vyöryttikin jossain vaiheessa siinä vielä. Mitä niin kuin siinä kävi päässä siinä klubipelin aikana? No, sen kun muistas. Mutta se oli sillä jännä, niin kuin mun mielestä kuitenkin niin kuin kaksi selkeästi niin kuin makeen tai 2 kauden kohta oli se, niin kuin kun voitettiin SJK kotona, että se ensimmäistä kertaa tosi pitkään aikaa pystyttiin SJK voittamaan ja sitten tietysti klubipeli siihen, niin ne oli samanlaisia. Me johdettiin kumpaakin peliä 2-0. Sitten vastustaja tuli tokan puoleen alkuun niin kuin aika nopeastikin, niin tuli tasoihin. Ja sitten taas peli tasoittuu. Mutta niin kuin kummassakin pelissä me päästiin siinä lopussa oikeasti, että se oli vähän semmoista, että me haettiin sitä voittoa. Me pystyttiin kääntämään niin kuin se vielä kerran se pelin virta niin sanotusti, että me haettiin sitä voittomaalia kummassakin. Ja me oltiin siinä SJK-pelissä kerran se jo onnistuttu tekemään, että 2-0 2-2 ja sitten vielä kuitenkin kairattiin se 3-2 voittomaali siihen. Niin sitten klubipelissä, että siinä vähän niin kuin oli semmoista niin kuin samanlaista, mutta eihän noin nyt tietenkään sillä mene mitenkään, että jes, tää oli suunniteltu juttu tai sillä, että sehän on vaan semmoista, että kumpa se nyt pallo pomppisi tänään sit tuossa lopussa saataisiin joku hyvä härdelli siihen ja tietysti me saatiin aika makea härdelli siinä pelissä. Bashkirov. Vie Vetkun 1-0 johtoon. Aivan huikealla laakilla. Parista 10 metristä ja nyt livahtaa Össeustin selän taakse. Ja sinne
omien kannattajien eteen. Bashkirov ja kumppanit lähtevät tuulettamaan vasta toisella peliminuutilla. Ei siinä kauan okka tuhissut. Millaiseen palloon hänen pituutensa riittääkin. Lindemann, niin nyt on Michael Lindemann! Ja kas näin se käy, näin helppoa se näköjään on, kun sen osaa. Peter Michael, 10 ottelua perätysten maalin teossa. Ja se on nyt myös Veikkausliigan aikainen ennätys. Paulus Roiha, 2001, 9 perättäistä ottelua onnistui maalinteossa. Nyt Peter Michael onnistuu venyttämään tämän 10 ja tekee sitten uutta Veikkausliigan historiaa samalla. Sieltä on vaikea edetä. Joskus sitten tällaisella! Oi mikä laukaus! Hassane Bande tysyttää reilusta parista kympistä todellisen unelmamaalin ja tuo HJK vai maalin päähän. Mutta nämä erikoistilanteet, niin paljon klubilla on laatua. Radujovicin voima tietysti näissä myös tiedetään. Sieltä lähtee korkeaan sinne takatolpalle ja nyt se paikka tulee ja Radulovic! Juuri kun siitä pääsi muistuttamasta, niin näyttää miksi on Veikkausliigan paras maalintekijä. Kauden 18 Veikkausliigassa maalin edestä onnistuu puttaamaan klubin tasoihin Martti ennen loppua. Marttinen nousee taas mukaan. Ja Sebastian Strandvall sitä antamassa. Nyt ollaan ratkaisuhetkellä. Nyt on jännittävät paikat, kun Nevalainen ottaa vielä siellä pelaajat nopeaan keskusteluun ennen kuin tämä kenties ratkaiseva kulmapotku saadaan antaa. Sieltä Strandvallilta lähtee. Se tulee ihan maalin edustalle, jos nyrkkeilee. Michael! Appo! Ja nurkkaan! Aivan käsittämätön maali! Viime hetkellä Vepsu 3-2 johtoon ja voittoon! Mikä kausi! Mikä draama! Ei tässä ole enää mitään järkeä! Peter Michael ei se voi olla kukaan muu! Klubin haaveet kaatuu! Ainakin viivästyy! Ja Vepsu menossa nyt aivan varmasti kohti proksia! Katsokaa näitä ilmeitä! Mikä peli, ei tätä voi enää ymmärtää. Ja sieltä kuuluu päätös, mihin klubin juhlat siirtyy. Ja katsokaa tätä Vepsun pelaajien nautintoa. Ja koko Vaasa räjähtää. Kun täällä katselee ympärille, se riemu on käsin kosketeltava. Tämä seura on tarjonnut jotain niin erityistä. Mikä kausi? Klubi kaatuu. Joo, no tässä siis tilanne on 2-2 ja laitetaan kaikki peliin ja nyt tulee tää kulma niin heti kun mä laitoin sen, mä huomasin, että on hyvä kulma, se menee tonne mihin pitäisi. Sitten pallo näkee, että pallo Östi saa pienen tatsin, mutta pallo jää niinku Peterille ja mä lupaan, tää ei ole mikään niinku, mitä mä vaan sanon, vaan ihan aidosti mä ehdin ajatella, kun mä näin, että se pomppii Peterille, että tää on maali. Jotenkin tuli semmonen sisällä semmonen, ei sitä voi selittää siitä tunnetta, mutta tuli niin kuin nopeasti ehti tulla se, tää on maali, kun mä näin niin kuin siitä välistä, että okei, se on Peter siinä. Niin aivan uskomatonta niin kuin
kaikin puolin. Et siinä oli tietysti niin, niinku, itseään niinku miettii, niin olin niinku ilmoittanut, että tämä kausi jää viimeiseksi ja niinku, tavallaan halusi tehdä kaiken, että me kruunataan tämä kausi siihen, että otetaan mitalli vielä Vaasaan ja niin ei tota voi selittää. Se oli kyllä, se oli niinku ne tunteet, se oli aivan sairasta ja et niinku, oli niin paljon juttuja. Siinä oli mun kavereita oli tullut niinku ympäri Suomea oli tullut tänne katsomaan peliä ja tavallaan yllättämään mua ja niin. Teppo jo nousi ylös kanssa, että oli niin kuin kaikki peliset. Meillähän ei ollut tässä kohtaa mitään hävittävissä. Härdelistä saatiin toinen kulma vielä ja se antaa tuolta sisäänpäin. Ja hyvä pallo siihen ja niin, mitäpä tosta nyt sanoo. Siitä se stadion räjähti. Mutta olihan toi Peterin laukaus, niin olihan se nyt ihan käsittämätön. Kyllä me toi aika monta kertaa tietysti katsottiin tuolta takakamerasta ja muuta, että siinä niinku, mistä välistä se sitten loppupeleissä meni, niin kyllä siinä muutama klubin pelaaja vähän niin kuin väisti, että sen verran kovaa se tuli sieltä. Mut olihan toi nyt tietysti semmoinen, sanotaan näin, että ei tämmöisiä varmaan niinku kauhean montaa kertaa futisuralla tapahdu tämmöisiä matsin loppuja ja vielä, että sitten niinku tuommoisen kauden päätteeksi mitalli varmistuu, että tuommoisella maalilla tuohon noin, niin olihan se ihan käsittämätön juttu. So at this point, I was just thinking about, I hope the ball comes to me. And when I feel like it was going close to the goalie, I just wanted to position myself in a place where maybe it could fall, the ball could fall right there. And I was so fortunate it fell right in front of me. And after shooting the ball, seeing it go into the net, man, I cannot explain the feeling what I was feeling. And but after watching it again, the feeling I got from the fans and my teammates, it was just incredible. It was something I've never felt in my career, like ever since I started playing. I was even lost of word. Even I myself, I was in shock, you know. If you can see my face there, I was in shock and I was just like, wow, this is it. Yeah. Like right here, you see, I was just like, wow. Ylipäätään siitä meidän loppukaudesta ja noin, että miten loppukaudesta ja noin siitä voittoputkesta, että miten tuo joukkue pelasi, niin pelattiin aina toisillemme, että toisiamme varten, että kyllä se joukkue, mä oon ollut monessa joukkueessa ja niin kuin useimpina vuosina on ollut hyvä joukkuehenki Vepsus ja muissakin joukkueissa, missä on ollut, mutta se oli jotain aivan toisella tasolla niin kuin tuolla kaudella, että oikeasti me paiskittiin hommia niin kuin toisiamme varten ja tuntui oikeasti, että oli osana semmoista ihan maagista kokonaisuutta ja se ryhmän voima oli niin kuin varmasti mahtavin, mitä on ikinä saanut kokea, niin jää kyllä ikuisiksi ajoiksi mieleen. Pääsee laukomaan. Saavio hakee jalkaa vapaaksi ja laukoo vasurilla kauden kolmannen maalin ja tämän derbyn avausosuman. Strandvall järjestää siinä Saaviolle paikan ja vaasalaiset 1-0 johtoon. Jesper Engström, hänellä 12 kausi meneillään. Tyler Reed hyvin siirtää Saavio siihen pikkunäppänä syöttö. Michael laukoo ja laukoo pallon maaliin. Peter Michael, Godley Michael siirtää VPS:n 2-0 johtoon. Ja se on Michaelin kauden 16 maali. Joo, totta kai se oli niinku makea päätös sarjalle, että päästiin sinne Seinäjoelle pelaamaan niin kuin ilman mitään paineita ja niin sanotusti hakee mitallit pois.
niinku kyllähän pelaaminen, peli niinku rullasi tavallaan niin hyvin, että se oli makea lähteä pelaamaan sinne ja kyllä me sieltäkin ilman muuta haluttiin voittaa se peli ja sitten kaiken puolin niinku ihan huikea tapahtuma, kuin paljon siellä oli niinku vaasalaisia ja faniosasto ihan tupaten täynnä ja se fiilis siinä koko ajan, että sehän oli niinku Seinäjoella oltaisiin kotipeli pelattu, että olihan se niinku ihan superhieno ja totta kai sen jälkeen niinku siinä oli juhlia ja muuta, että se oli oikeastaan sillä lailla hauskaa, että siinä heti tietysti niinku klubipelin jälkeen oli jo niinku tavallaan kunnon juhlat, sitten mitallijuhlat ja sit vielä niinku viralliset siihen perään sen SIK-pelin jälkeen. Joo, ja se SIK-pelis, se oli aivan mahtava niinku henkilökohtaisella tasolla ja myös joukkuetasolla ja se, että me vaasalaiset tultiin sinne niin kuin sankoin joukoin voittamaan tai hakemaan ne mitalit, saamaan mitalit kaulaan, niin kyllähän se meidän juhla piti olla. Että eihän siinä muulla tavalla olisi saanut käydä, vaikka se oli merkityksetön peli siinä mielessä. Ja erittäin niin kuin tasapainoinen peli pelattiin, vaikka me tiedettiin, että ne 2 tärkeämpää matsia tulee sitten myöhemmin Honkaa vastaan, niin sopivasti kierrätettiin pelaajistoa vähän ja itsekin sain pelata avauksessa ja se oli niinku henkilökohtaisella tasolla tosi makea ja sain alustaa ton meidän ekan maalin siinä Saviolle ja et se oli niinku tosi tärkeä henkilökohtaisesti, mutta tosi tärkeä myös vaasalaisille ja niinku sille juhlivalle kansalle, joka oli sinne tullut. Totta kai se oli helppo sillai kaikin niinku latautua siihen, että tavallaan niinku pronssista saatiin pronssi ja niinku se jäi historiankirjoihin, mutta eihän sille ei niinku tavallaan käytännössä saanut mitään, kun ei sitä saanut sitä europaikkaa ja muuta. Et se oli kuitenkin se sit, millä pystyi saada niinku seurakin taloudellisesti jotain, niin se oli sillain niin kuin helppo sitä kohtaan mennä. Ja oikeastaan se oli hauska, niin kuin monta kertaa puhuttiin tuossa varsinkin coachien kanssa, että on niin kuin jännä juttu, että vaikka kun pelejä voitettiin koko ajan, niin aina kun oltiin voitettu, niin joka kerta oli fiilis, että no mitä sitten, meidän pitää voittaa seuraavakin peli, koska me lähdettiin niin takamatkalta, että jos me halutaan saada jotain, niin me pitää koko ajan vaan voittaa. Me vaan pitää voittaa. Ja sitten vielä sama homma, että sitten koko toi kliimaksi tuohon, että se saatiin se mitalli sieltä, niin siltikin edelleenkin siellä vielä odotti se, se oikeasti se, että me jotain voitetaan, että me voitettaisiin se europaikka sieltä. Niin sillä se latautuminen siihen oli tosi helppoa. Ja kyllähän se tietysti tiedät, että me saatiin ottaa siinä rennosti, saatiin katsella että ketä sieltä tulee vastaan ja Honka joutui siinä pelaamaan pari tiukkaa peliä tietysti ennen sitä. Et sillähän siinä on niinku selkeä etu, kuka siihen finaaliin pääsee suoraan. Meillä oli tietysti kokemusta siitä edellisvuodelta, että Haka tuli tuohon silloin aika terävästi siihen ekaan osaotteluun. Tiedettiin, että kyllä siinä niinku selkeä etu on. Niin. Sillä niinku aika rennoin, rauhallisin mielin saatiin mennä niinku kohti niitä finaalipelejä siinä ja tavallaan odotellaan ja katsellaan, että kuka sieltä tulee vastaan ja treenaillaan ihan rauhassa ja vetää aluksi vähän jopa happea siinä välissä, että pystyttiin niinku rauhassa vähän juhliin ja muutama päivä siinä ottaa iisisti ja sitten meillä oli kuitenkin tosi hyvä aika vielä niin sanotusti valmistautua sit niihin peleihin vielä, että sillä lähtökohdat oli tietysti tosi hienot. Sitten täytyy sanoa, että ne Honka-pelit, niin siitä mä olin niin varma, että voitetaan ne.
koska me oltiin itse koettu toi sama homma tavallaan edeltävänä vuonna, kun Europlayereissa ensin pelattiin Interia ja sitten Oulua vastaan ja sitten olisi pitänyt Haka vielä voittaa, mutta kyllähän siinä on mehut aika juotu ja energiat loppu ja tiedettiin, että Hongalla tulee olemaan tosi raskasta ja samalla me onnistuttiin säilyttämään se hyvä tavallaan vire ja tekemisen meininki ja se sopivan itsevarma asenne niihin peleihin, niin se ainoa mikä olisi voinut pysäyttää meidät mun näkemyksen mukaan oli se, että syksyisellä Nurmella siellä Tapiolassa olisi käynyt jotain hassuja tilanteita. Kyllä hyvin luottavainen fiilis oli niihin ja hoidettiin se tosi hyvin kaikin puolin ja mä sanoisin, että kun puoli tuntia oli pelaamatta vielä täällä sitten toisessa matsissa, niin se oli jo peli pelattu, se oli valmis peli. Niin aivan huippusuoritus meiltä. Ajabu. Michael pääsee läpi. Tämä ei ole rike. Peter Michael! VPS johtaa 1-0. Tuleehan se sieltä. Niitä paikkoja on tänään Peter Michaelilla ollut. Mutta nyt oikeastaan kolmas kerta toden sanoo. Michael, saako sieltä pallon itselleen? Saa, kääntää se sinne Sawyerille. Michael ja tämän tilanteen hoitaa, mutta ei hoida loppuun Honka, kun taustalta tulee Jevgeni Bashkirov ja nyt on Hietalahdessa sitten juhlat pystyssä. VPS siirtyy 1-0 johtoon ja kukapa muu siellä on hääräämässä rakentelemassa kuin Peter Gudley Michael, mutta taustalta tulee sitten Jevgeni Bashkirov ja täräyttää voimalla pallon etukulmasta sisään. Viimeiseksi vähän semmoinen, että säkin oot kuitenkin kokenut jonkin verran pelaajana ja valmentajana. Ja niinku, tää kausi jotenkin, tai viime kausi kiteytettynä siihen johonkin pariin lauseeseen. No varmasti ainutkertainen, en mä usko, että tommosia tulee. Että en ole pelaajana kokenut ja tuskin tulen valmentajana kokeen toista kertaa tuommoista niin sanotusti putkea, mikä me pystyttiin siinä tekemään, niin olihan se ihan käsittämätön. Että ei se ei niinku mitenkään niin kuin järjellä selitettävissä, että miten se noin, mutta se vaan kuvastaa sitten, että sit kun lähtee se on niin kuin kauhean flow päälle ja muuta, että itseluottamus on ihan tapissa ja niin kaikki on mahdollista, että kyllähän se selvä, että eihän meidän olisi mitenkään pitänyt pystyä tuommoista tekemään, mitä me tehtiin, ja varsinkin semmoisen alkukauden jälkeen vielä, niin eihän, niin kyllä mä sanoisin, jos pitää hyvin lyhkäisesti kiteyttää, niin kyllä mä uskoisin, että se on niin kuin ainutkertainen, ainutlaatuinen kyllä, että en itse odota kyllä vastaavaa kautta että kyllä mä luulen, että niitä vähän sillä tasaisemmin mennään ylös ja alas. Kun mä oon kanssa käynyt niitä tilanteita niin usein läpi niin kuin uran aikana, että jolloin ei kulje. Ja silloin tiedän kokemuksesta, on niin helppo ruveta osoittaa sormea, että yksi tekee sitä ja yksi tekee tota ja niin kuin alkaa moittimaan muita. Mutta silloin me sovittiin joukkojen kanssa, että semmoiseen me ei ruveta, että sitä me ei voida tehdä, että ruvetaan niin kuin muodostaa tavallaan klikkejä joukkueessa tai kääntymään valmennusta vastaan tai semmoista mitään muuta. Et nyt kenelläkään ei ole varaa moittia ketään muuta,
vaan nyt ainoa meidän jokaisen yksittäisen tehtävä on katsoa niinku itsensä peiliin ja vetää ottaa itseään niskasta kiinni ja ruveta parantaa niinku tekemistä päivittäisellä tasolla. Vaikka me oltiin niinku murheellisia silloin ja niinku fiilikset tosi synkät, niin jotenkin silloin aisti, että okei, että kaikki sitoutui siihen sillä hetkellä, että ei aleta osoittamaan sormella muita, vaan mennään itseemme ja mietitään, mitä me voidaan tehdä. Et ihan suoraan sen jälkeen meidän kurssi ei kääntynyt, mutta silloin me mun mielestä solmittiin se diili joukkueen sisällä, että me pidetään yhtä ja me niin kuin pyritään yhdessä selviytymään tästä, niin se on yksi semmoinen hetki, joka jäi mieleen Kotkan kauniissa kopissa.